Hei kaikille! Tänään matkustamme kauas Filippiineille. Monet teistä tuntevat hoitajat, jotka tulevat Filippiineiltä. Nyt saamme tietää heidän kotimaastaan. Filippiinit on maa kaukana Aasiassa merten keskellä. Filippiineillä on monta saarta, niitä onkin yli 7000. Filippiineillä on paljon kauniita rantoja ja vehreitä metsiä. Filippiineillä on lämmintä ja usein kosteaa. Siellä sataa todella paljon, mutta on myös aurinkoista. Kaikkialla kasvaa puita ja kauniita kukkia. Filippiineillä ihmiset ovat ystävällisiä ja iloisia. Moni tekee töitä esimerkiksi maataloudessa tai kalastaa. Yhteisö on filippiiniläiset tärkeä ja perheet viettävät paljon aikaa yhdessä. Filippiiniläiset syövät usein riisiä ja paljon kasviksia, lihaa ja kalaa. Yksi suosittu ruoka on adobo. Se on herkullinen liha tai kanaruoka. Filippiineillä ihmiset rakastavat juhlia. He tanssivat ja laulavat. Musiikki on erittäin tärkeä osa juhlia ja filippiinilaiset laulavat usein karaokea. Se on heidän suosikkiharrastus. Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay. Tungkulin kong nagampanan na lagi kang paglingkuran. Ang laya mo'y mabantayan, Pilipinas kong mahal. Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay. Tungkulin kong nagampanan na lagi kang paglingkuran. Ang laya mo'y mabantayan, Pilipinas kong mahal. Toivottavasti tykkäsitte tästä matkasta Filippiineille. Nyt tiedätte vähän enemmän filippiiniläisten hoitajien kotimaasta. Kiitos, kun jaksoitte kuunnella.